Tervetuloa tänne Leffahulu YouTube-kanavan pariin ja nyt on aika 600 tilaajan juhlajakson. Eli kiitos kaikille, jotka olette tilanneet tämän kanavan. Nyt tätä nauhoittaessa oli tilaaja jo 611 eli mukavasti mennään eteenpäin koko ajan ja otetaan pienet juhlajuomat. Eli kiitos kaikille. Kaikille, jotka olette tilanneet YouTube-kanavan, ja kaikille, jotka ette ole, niin hei, pistäkää kanava tilaukseen, sehän auttaa tietenkin kanavaa kasvamaan, ja sitten tulee hienoja juhlajaksoja, ja ehkä sitten jotain pientä kilpailuakin, mitä tässä jaksossa on, ja kaikkea muutakin. Mutta hei, jos tykkäät tästä, niin pistä sitä peukkua, ja kanava tilaukseen ne auttaa todella paljon aina kanavaa kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niin tehneet. Eli 600 tilaajan kunniaksi päätin sitten tehdä tällaisen eh, eräänlaisen koonti, missä on vähän kaikkea Leffahullu-kanavalta tuttuja asioita. Kilpailua tulossa, eli eh, voi voittaa lahjakorttia jälleen Suomikassun verkkokauppaan, josta voi sitten tilata itselleen 4 k DVDtä, Blu-rayta. Ihan mitä vaan sillä 30 eurolla, joka on siellä palkintona sinne Suomikassun verkkokauppaan, mutta Puhutaan kilpailusta hieman myöhemmin. Sitten tietenkin vähän Guetta. Näitä kysymyksiä ei hirveän montaa ollut tullut, niin sen takia osittain niin tästä juhlajaksosta tuli hieman erikoislaatuinen. Sitten otetaan vähän leffa-maailman uutisia ja huhuja. Pikkuisen ehkä reaktiota sinne ajattelin uudesta Ghostbusters Frozen Empire trailerista hieman jutella, kun se tuossa tuli juuri. Sitten on vähän katsottuna, eli mitä olen viime aikoina katsonut, mutta en ehkä ole vielä arvostelua tehnyt. Sitten on vähän ensi fiilistä jostain sarjoista, mitä olen parit ekat jaksot ehtinyt katsomaan. Pientä unboxausta ja pikkuisen jotain muutakin, eli kannattaa pysyä kanavalla ja katsoa video loppuun. Mutta lähdetään nyt ensin vaikka siitä, että ö, otetaan pientä, pientä niin sanottua unboxosta. No, tämä itse asiassa on jo unboxattu Leffahulun TikTok-kanavalla, eli... Ö, meikäläinen tekee myös TikTokkiin lyhkäisiä ö, videoita, ensi fiilisarvostelu esimerkiksi leffasta, jonka olen juuri käynyt katsomassa, tai nyt myös unboxaus ja sitten pikkusen uutisia aloitin myös sinne. Eli, eli näköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Ja jos kiinnostaa, niin käyn katsomassa TikTokin puolelta. Mutta ne, jotka eivät TikTokia käytä, niin näytetään myös tänne YouTuben puolelle. Eli, eli tilasin itselleni vihdoin Scorsese Shorts Collectionin. Tämä on Kriterion Collection. Meikäläisellä ei aiemmin olekaan mitään Criterion-julkaisua, criterion, äh, eli tämä on ensimmäinen Martin Scorsesen äh, lyhyt elokuvia, äh, tyylikkästi Director Approves, eli äh, Scorsese on hyväksynyt tämän oikein. Niin tässä löytyy Scorseselta äh, hänen uran alku, alkuvaiheen elokuvia. Äh, kävin katsomassa... Scorsen uusimman uh, Flowers of the Killer Moon-leffan. Ja siitä, siitä innostuneena sitten hieman lisää Scorsesea. Tai no, tilasin tämän ennen, kuin kävin sen leffan katsomassa. Mutta pitää saada lisää Scorsesea hyllyyn. Nyt puuttuu enää muutama leffa, sitten on kaikki Scorsese-leffat hyllyssä. Eli tosiaan tästä löytyy uh, lyhyt elokuvat. Italian American, American Boy, The Big Shave, uh, It's Not Just You, Murray. Ja what's a nice girl like you doing in place like this? Ja sen lisäksi täältä, täältä löytyy mukavasti pientä boonusmateriaalia. Oli jotain radiohaastattelua 70-luvulta, missä haastatellaan Scorsesea. Ö, sitten oli Scorsesen ja elokuvakriitikko Faran Smith nehmen ö, jonkunlainen jutustelu sekä sitten on tällainen keskustelu, jossa Ari Aster ja Safri ää, veljekset Sos ja Beni juttelee ja ilmeisesti kertoo Scorsesesta sitten jota kiinni. Ja tosiaan nämä leffat on ää, 4K restauroitu, eli ihan uutta restauraatio saanut. Joo, tämä on siis Blu-ray eikä 4K, mutta on saanut kovan luokan restauraation. Tämä on britti -ulkaisu eli pystyy katsomaan eurooppalaisessa soittimissa. Ja tosiaan, mikä sen kokoelman ensimmäinen kriteeri on. Ja näytetään nyt vielä sen verran, että sisällä tulee tämmönen puukletti, öö, missä sitten on... No siinä on ensinnäkin öö, jokaisen näiden leffan cast, eli nämä on ihan ketä siinä sitten öö, on ollut tekemässä ja ehkä näyttelemässä myös. Ja mitä, mitä, kredittejä siinä on. Sen lisäksi täällä on öö, erän näköisiä storyboardeja tai jonkunlaisia muita ja pientä, pientä, tarinaa sitten itse Scorseselta liittyen näihin hänen lyhäreihinsä. Ja tosiaan meikäläinen isona Scorsese fanina niin tätä on odotettu kauan. Nyt sain sen vihdoin hommattua. Ostin CD-onista tämän. Hinta oli sen Karvan alle 35 euroa. Eli ihan ok hinta jo. Täällä oli uutena melko kallis monessa paikkaa. En sitä silloin ostanut. Ja nyt huomasin, että se alkaa olemaan loppu lähes joka paikasta. Niin kiiruudin näkkiä ostamaan, että varmasti saan vielä tämän hyllyyn. Pistä he kommentteihin, löytyykö sinulta ensinnäkin tätä samaa julkaisua? Oletko nähnyt näitä leffoja? Osana ainakin löytyy YouTubesta näin jossain scorsese haastattelussa kerrottiin. Ja sitten pistä kommentteja myös, että onko sinulla Kriterion Collectionin äh, julkaisuja hyllyssä, äh, kuinka paljon on ja mitä mieltä olet julkaisijasta. Sitten otetaan sen jälkeen, sen jälkeen hieman leffaiheisia uutisia huhuja. Äh, nyt juuri Tätä kun kirjoitan tällä hetkellä, niin Hollywoodissa kirjoitan, tai siis teen, no joo, kun teen tätä jaksoa, niin Hollywoodissa on sitten vihdoin tämä Sack Afteran lakko ohi. Eli tämän näyttelijöiden 118 päiväiseksi venynyt lakko on vihdoin ohi ja Sack Aftera... Liitto sekä elokuva- ja tv-studioiden liitto pääsi vihdoin yhteisymmärrykseen. Toki tämä vaatii vielä hyväksynnän, mikä tapahtuu nyt perjantaina, eli, eli kun tätä nauhoitan, niin huomenna. Ja Sitten, sitten on lakot ohi ja, ja vihdoin päästään aloittamaan elokuva- ja tv-produktiot. Osapuolet ovatkin viime aikoina neuvotelleet todella kiivaasti ja yrittäneet vihdoin saada tämän lakon päättymään, jotta saadaan ne tuotannot käyntiin. Ja viime päivinä isommaksi ongelmaksi nousi tekoäly ja sitä, että kun studiot haluavat skannata näyttelijät, varsinkin kaikenlaiset taustanäyttelijät ja käyttää heitä uudelleen ja uudelleen, niin siitä pitäisi jotain korvausta näille näyttelijöille antaa. Ja mitä sitten tapahtuu, jos näyttelijä kuolee? Ketä saa, ketä saa siitä korvaukset? Saako ketään korvauksia? Nämä on ne, mitä, mitä oli ongelmana. Sitten sen lisäksi striimauspalveluiden korvaukset, koska vanha sopimus oli sellainen, että siinä ei otettu huomioon sitä, että jos sarja tulee striimipalveluihin, niin saako näyttelijät siitä mitään. Nyt tätä asiaa puitiin siinä. Sen lisäksi minimipalkkaa nostettiin 7 prosenttia, mikä on itse asiassa 2 prosenttia isompi kuin mitä käsikirjoittajat neuvottelivat oman lakkonsa aikana. Eli hyvä, hyvä niille myös pienipalkkaisille, koska ei, se, ei Hollywood ole pelkästään mitään Robert Downey Jr. tai Keanu Reeves, jotka tienaa sen parikymmentä miljoonaa per leffa, vaan siellä on ihan niitä, jotka saavat satasia tai tuhansia, ja se on todella pieni summa, joten hyvä, että he saavat sitten korotusta tähän minimipalkkaansa. Liitossa kaikki ei kuitenkaan ollut ihan tyytyväisiä tähän lopulliseen sopimukseen, mutta mainitsivat sen, että onneksi seuraavat neuvottelut ovat jo 2026, niin ehkä siellä sitten päästään uudelleen neuvottelemaan. Toivottavasti nyt ei ihan venähdä kuitenkaan sinne samaan melkein 120 päivään. Meinaan on sen verran sitten jo pitkä, pitkäksi venynyt, jos sinne aikoo, aikoo tosiaan venyä. Toinen tuore uutinen ö, kertoi sen, että live action Zelda-elokuva on ö, tulossa. Eli Nintendo ö, tekee yhteistyötä Sonin kanssa ja aikovat tehdä näytellyn elokuvan Zelda-videopeleistä. Elokuvan ohjaajaksi on kiinnitetty Wes Ball mies, joka on ohjannut muun mm. muassa Maze Runner-leffan sekä nyt tulevan Kingdom of the Planet of the Apes-leffan, joka on tulossa ensi vuonna. Legendaarinen Nintendo Kuru Sigeru Miyamoto on myös taustalla, taustalla mukana tässä projektissa sekä sitten Sonin Avi Arad toimii tuottajana. Avi Arad muun mm. muassa tunnetaan Marvel-leffojen tuottajana. Mies on tehnyt monia monia Marvel-elokuvia, varsinkin ennen Marvel Studiota tulleita leffoja. Ja tämä oli ensinnäkin todella mielenkiintoinen, että tällainen tulee. Odotin, että sieltä olisi tullut, tullut tota, animaatioleffa, sen Super Mario-leffan äh, vana vedessä, mutta sieltä haluttiin ihan näyteltyä leffaa. Ja tosiaan, äh, baseball ohjaajana äh, Derek Connolly on itse asiassa käsikirjoittajana, mies, joka on käsikirjoittanut Jurassic World-leffan. Ja äh, itse näkin sanoin, kun. Juttelin tästä yhden kaverin kanssa, että nä näyttelijöistä, ketä sitten voisi olla äh, Zelda ja Link, niin itse olin heti sitä mieltä, että hei, tämä on Sony-leffa. Sonyhan lähtee heidän luottonäyttelijänä ja Tom Holland, Tom Hollandista tulee link, kyllä. Se on ihan näin. Haluat ison nimen siihen ja mikä sen parempi kuin äh, Spider-Man Nathan Drake Uncharted-leffasta, niin. Itse Tom Holland. Se on, se on sellainen ä, nimi, että varmasti myysi tätä leffaa niillekin, jotka ei tarkemmin tiedä sitten, ä, mikä on Legend of Zelda. Ä, ja sitten taas Zeldan rooliin. Ä, niin ajattelin, että Anna taylor Joy voisi olla hyvä valinta. Myös todella hyvä nuori näyttelijä lahja 6, joten nämä on meikäläisen mietteet. En ole tätä tarkemmin ehtinyt vielä katsomaan, että mitä, mitä, muut oli miettinyt tästä, ketä siellä mahdollisesti huhuttaisin tai kenet fanit haluaisi nähdä, nähdä sitten näissä rooleissa, mutta todennäköisesti Hollandia, jotain ainakin pientä, Hollandin nimiä jossain näin. No seuraavana uutisena on sitten se, että Marvel Studiosin iso pomo Kevin Feige on vihdoin kertonut, että hänen Star Wars-leffansa ei ole tapahtumassa. Eli ei tapahdu ja tämä oli, tämä oli oikeastaan jo kauan huhuttu, että sitä ei ole tulossa tätä puhuttiin jo kauan aikaa, että näin ei ole, ja, ja Kathleen Kennedykin se jo aikaa sitten sanoi, että ei, ei meillä ollut mitään tällaista, tällaista ö, tulollakaan, mutta huhuthan oli jo kauan, että Kevin Feige korvaisi Kathleen Kennedyin Lukasfilmin pomona, ja, ja siksi epäiltin, että mahtaakohan, mahtaakohan tämä, äh, tämä Kathleen Kennerin, ö, jutut pitää paikkansa. Mutta sitten taas, en usko, että Kevin Feigella on hirveästi sinne siihen rooliin, mitä ja Anna Kathleen Kennedy tehnyt hyvää työtä, tuskin Disney häntä pois sieltä pistäisi, tai Lukasfilmin johtokunta, vaan eiköhän Kennedy siellä saa jatkaa edelleen tässä roolissa. Ja Venom kolme elokuvaa ensi iltaa siirretään. Vaikka siis näyttelöiden lakko on juuri Päättynyt, niin se, että Venom 3:n produktio saadaan taas käyntiin, saadaan tehtyä valmiiksi, niin studio siirtää elokuvan heinäkuulta marraskuulle. Eli uusi ensiiltapäivä on nyt 8. marraskuuta 2024. Eli ne, jotka haluavat tätä kolmatta Venom-leffaa nähdä, joutuu pikkusen pidemmälle odottelemaan. Tosiaan tämä leffa ei vielä ollut valmis, joten he olivat varmoja jo, että he eivät kerkeä sitä heinäkuulle valmiiksi saamaan. Ja sitten sen lisäksi tietty, siellä on muitakin produktioita, jotka pitäisi sitten saada, tai muut leffat, jotka pitäisi saada myös, mitä on siirreltyä niin en iltaan. Joten varmasti jatkossa on tulossa vielä myös muitakin viivästyksiä, vaikka tämä lakko nyt onkin jo päättynyt. Venon kolme leffan ohjaa Kelly Marshall ja se on hänen ensimmäinen ohjaus. Työnsä hän ei olekaan aiemmin ohjannut, mutta hän on kirjoittanut käsikirjoitukset kahdelle ensimmäiselle Venom leffalle, joten saas nähdä, millaista, millaista jälkeä sitten tästä tulee. Nämä Sonin Marvel-leffat nyt on ollut vähän niin ja näin, joten saa nähdä, mitä tulee tapahtumaan. Otetaan sitten pikkuisen traileri-reaktioita, Eli kuten sanoin aiemmin, niin Ghostbusters elokuva on taas tulossa. Ja se sai nimekseen Ghostbusters Frozen. Öö, nyt unohdin. Frozen Empire. Ja sanoin, että siitä trailerin reaktio. Mutta samaan aikaan huomasin, että on tullut toinenkin traileri. Ja ajattelin, että hei, katsotaan ihan, ihan Kuvikseen ja kerrositte hieman mietteitä. Eli Monk-elokuva on tulossa. Ä, Mr. Monk's Last Case. Ja ä, niille, jotka ei tiedä niin, niin, Monk oli Toni Salopin näyttelemä hahmo, ä, joka on tällainen ä, etsivä, jolla oli pahanlaisia bakteerikammoja ja pakko ja mieleyhtymiä ja näin. Ja... Ä, tämä sarja tuli päätökseen jo, on siitä jo vuosia aikaa, mutta nyt he sitten päättivät, että on vielä Monkin aika palata ja on sitten aika viimeiselle Monk-tapaukselle ja siitä leffasta tuli nyt traileria ja ajattelin sen katsastaa ja kertoa hieman mietteitä, eli pistetään traileri pyörimään. The great Adrian Monk. For a while there, you were solving a major case every week. I couldn't have done it alone. I could have, but it would have taken longer. I have traumatic symptoms unprecedented in psychiatric history. He's afraid of heights. It's his second biggest fear after germs. Actually, it goes germs, needles, birds, then heights. That was no accident. He was murdered. You have to help me. Turn, turn it, turn it, turn it. There's a bomb. I know, there's a bomb. You're not having... We should leave a note. When COVID hit, I was in bad shape. This is mine. Look at us. Everybody's you. They're gonna hate it. Here's what happened. So how does it feel to be working again? Like riding a bicycle. Oh. I'm glad to hear that. I mean, it's terrifying. Joulukuussa tulee jenkeissä piikok-palveluun. Meillä se tarkoittaa siis Showtaimia, koska Suomessa Kyshota on se, mihin tulee universalin sekä sitten piikokin sarjat ja leffat. Toivon mukaan tulee meilläkin vielä tämän vuoden puolella. Meikäläinen tykkää tosi paljon Monkista eh, hahmona ja, ja tämä tää leffakin vaikutti tai vaikuttaa trailerin perusteelta ihan täsmälleen siltä samalta, mitä sarjakin oli. Eh, en oo nähnyt kaikki eh, Monk-jaksoja, mitä on tullut, mutta ehdottomasti tämä leffa kiinnostaa. Siellä on tekijätiimi sama, siellä on äh, Tony Salo, joka näyttelee Adrian Monkia edelleen, ja Ted Levine, joka näyttelee tätä Leland Stodermayeria, äh, ja, ja Taylor Howardia on mukana, ja, ja äh, James Burfoita, ja, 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 Hector Elizondoa, ja, ja äh, Ilmeisesti olisiko siellä ollut jopa muita palavia näyttelijöitä ja, ja todella, todella monk-tyylistä. Ja äh, monkin pakkoiret ja bakterikammot ja korkean paikan pelkoja kaikki tuli tässä trailerissakin näytettiin. Ja joku äh, pikku rikos siellä tässä tapahtuu. Eli hyvin tällainen Hercule Poirot tai Sherlock Holmes-tyylinen. Leffa siis jälleen tiedossa, sitähän Monk hahmonakin on. Öö, varmasti tulen katsomaan tämän heti kun se leffa vain tulee. No otetaan sitten se Ghostbusters Frozen Empire traileri, mistä alusta puhuin ja vähän katsotaan miltä se näyttää ja mitä mietteitä se herättää. New York. Another hot one out there for heat alerts in effect for New Jersey, feeling like a hundred degrees. Mm-hmm, mm kesaleffa Ylömusa, mm-hmm. Mm-hmm. rannalla ihmetellään. Aha, ei tulekaan kummitus vaan tulee jäätä. Frozen Empire. No. Mm -hmm. Oi, onpa kova jäätyminen. Ja siellä on legendarinen Ghostbusters päämaja. Oi, ja sieltä taas. Eikö the Dream. For the first time in New York history, people froze to death like in the middle of July. Mm -hmm. What is it? <laughs> the death chill. Oh, oui. the power oh, to kill. All it's right. fear itself. The your veins right. turn to rivers of ice. Your bones crack. Uh -huh. And the last thing you see is your own tear ducts freezing. Oh, uh -huh. yeah, like. Literally scared to death? <laughs> <That's so laughs> <Pater nostumat. laughs> no, ei joku mörrinkäinen, sieltä tulee. Paulas! <laughs> ai että. Ö, siis, ö, tää oli tämmönen lyhyt teaser-traileri, mutta siis. Mitä tässä nyt voi sanoa? Siis Paul Rudd on, siis Paul Rudd on aina niin mahtava ja, ja mä oon sitä mieltä, että, että kun päätettiin, että Ghostbusters, Ghostbusters saa jatkoosan tämän Afterlife-leffan merkeissä ja, ja siinä sitten oli pääosissa Paul Rudd, niin mielestäni se oli todella hyvä. Hyvä ratkaisu ja todella toimiva ja todella hienoa, että hän on myös tässä mukana. Paul Radin äh, lisäksi hän tässä oli äh, Finn Wolfhard, joka myös nähtiin viime leffassa. Äh, sen lisäksi traileri paljasti äh, Bill Murrow tulee takaisin, Ernie Hudson ja Dan Aykroyd, eli äh, legendaariset Ghostbusters-näyttelijät. ja, ja nähtävästi tässä oli myös tämä Anni Potsin näyttelemä Chanin äh, Melanis myös tulossa äh, ilmeisesti mukaan tähän, tähän leffaan. Mitäs meillä muita siinä oli? Patton Oswald äh, tulee näköjään ja Kumal Nansiani. <tuh> Ei voi olla huono leffa, jos Kumal Nansiani tulee mukaan. Odotan kyllä mielenkiinnolla. Leffan on ohjannut Kille Kenan. Äh, mikä on sinänsä vähän outoa, koska odotin, että Jason Reitman tekisi tämänkin leffan, kuten viime leffankin, mutta Reitman on kirjoittanut tämän. Ja jos joku ei siis tiennyt, niin Jason Reitmanin isä Ivan Reitman ohjasi alkuperäiset Ghostbusters-leffat silloin aikanaan. Mitä nyt voisi sanoa? Näytti hyvin Ghostbusters-maiselta. Siellä oli siellä oli vanhaa tiimiä, sitten oli tätä uutta tiimiä ja, ja uudella uusi asuja. Ne menee taas sinne paloasemalle ilmeisesti, mikä viime leffan lopussa nähtiinkin ja, ja, New Yorkissa jälleen ollaan. New Yorkiin tulee talvi keskellä heinäkuuta ja tota, vaikutti todella mielenkiintoista tämä, tämä ideana Ghostbusters Frozen Empire niin vähän tulee mieleen, että matkiksi Sony Disneyä tällä ja, ja aikoo tehdä sitten Frozenit, eli, eli, haluavat ottaa sen teeman, sieltä sanon jäätyneen teeman, ja sitä kautta sitten meinaa hakea menestystä. Kuka tietää? Mutta meikäläinen ainakin olisi sitä mieltä, että traileri näytti tosi hyvältä, ja, ja tota, ö, odotan kyllä innolla, että tämä tulee. Ö, siinä ensi ilta, ö, näytti olevan tai sanottiin, että next spring, eli keväällä, ja viimeksi ja, sille on annettu ensiltä päiväksi 2.9. Päivä maaliskuuta 2.4. Joten jäädään odottamaan mielenkiinnolla, että ö, pitääkö vielä se aikataulu. Tietääkseni tämä leffa kuvattiin kuitenkin jo hyvin ennen. ennen näitä lakkoja, niin voipa hyvin olla, että kerkee tulemaan siellä keväällä odotan kyllä innolla. Mä, mä tykkäsin oikeasti siitä, siitä Ghostbusters Afterlife-leffasta ja mun mielestä se oli tosi hyvä jatko Ghostbustersille ja toi hyvin niitä nostalgia Ghostbusters-asioita ja uskoisin, että eiköhän tämä, eiköhän tämä uuskin tule jatkamaan sitä. Ja toivon mukaan nämä alkuperäiset näyttelijät Bill Murau, Ernie Hudson ja Dan Aykroyd saavia niin lisää ruutuaikaa, koska ne, ne hahmot on vaan niin timanttisia. No niin, ja no sitten seuraava osio, jos ajattelin vähän mainita, mitä on, on, on tulossa myös kanavalle jossain kohtaa, eli meikäläisillä myös on ollut näitä tuotearvosteluja kanavalla, eli tällaista Leffahun tekniikkanurkkaa. ja ne tulee myös jatkumaan, sillä kiitos Sonin, meikäläinen sai testiin tällaisen Sonin Xperia-puhelimen, eli tarkemmin ottaen Xperia 1. Mark 4 malli 4. Ja tuota, päällisin puolin muutamien päivien testailulla vaikuttaa todella hyvältä. Meikäläinen odottaa todella äh, mielenkiinnolla, että pääsee lisää testaamaan ja sekä sitten myös kertomaan mietteitä. Ainakin kamera on pirun hyvä. Sen lisäksi tämä on tosi hyvä näyttö. 4K HDR OLED-näyttö ja oikeasti siis... Pirun iso puhelin, meikäläisellä on ollut iPhone 13 mini, niin onhan tämä niinku ainakin 5-6 senttiä isompi tai pidempi, niin tästä on mukava katella leffoja. Tässä oli ensinnäkin just se, että mä ajattelin tehdä arvostelun sillä näkökulmalla, että voiko puhelimella katsoa leffoja tai sarjoja ja onko tämmöinen hyvä luuri siihen, niin semmoinen on kanavalla tulossa jossain vaiheessa. Halusin vähän tiisata ja kiittää Sonia tästä testikappaleesta, että pääsen sitä kokeilemaan. Mutta sitten ajattelin vähän kertoa, mitä, mitä on viime aikoina tullut kateltua, sekä, sekä sitten sellaista pikkuset ensifiilikset mainita sarjoista, mitä olen katsonut, ja, ja sinänsä pientä arvostelua siihenkin liittyen sitten isommat Arvostelut on tulossa podcast-muodossa sekä sitten tietenkin tänne kanavalle myös. Ensimmäisenä sanotaan meikäläinen katseli Netflixistä Sly Dokkarin. Eli dokumenttielokuva Sylvester Syltty Sly Stallonesta. Ihan mielenkiintoinen dokumenttileffa. Kertoo hienosti Stallonen uraa. Sanotaan, että kesto... Oli melko vähän siihen nähden, että herra on kuitenkin useamman vuosikymmenen kestänyt uraa. Tämä kertoo hyvin siitä alkutaipaleesta, miten häntä ei hyväksytty näyttelijäksi, koska hänellä on vähän toispuolinen naamahalavaus, on hermovaurioita ja näin, ja sitten olisi sitä mieltä, että ei semmoinen voi mitään näyttelijäroolia saada, ja sen takia Sylttu alkoi kirjoittamaan paljon käsikirjoituksia ja sitä kautta syntyi idea Roki Palpoasta ja, ja miten hän ö, sitten itse päätyi siihen päärooliin ja miten hän alkoi ohjaushommiin ja näin. Ö, mutta tämä leffa jättää kertomat myös todella paljon asioita hän keskittyy todella paljon Rokiin ja Ramboon, ja Expendablesiin, eli ne kolme isoa fransaisia, mitä Syltty on urallaan tehnyt, ja keskittyy aika paljon niihin. Tämä on aika niin kuin, semmoinen dokkari, että tämä ei, tämä ei näytä niin kuin, mitään huonoa puolta tästä syltystä vaan, vaan niin kuin, on, on aika semmoinen positiivisen kuvan antaa herrasta. Mutta hei, meikäläinen on iso syltty joten tottahan toki, tämä kiinnosti ja hauska idea, että Netflix teki nyt syytty Dokkarin, kun ne oli just tehnyt Arska Dokkarin, mikä oli kolmiosainen sarja. Miksi ei tämä ollut sarjana sitten vaikka, koska, koska tota, tarinaakin olisi ollut vähän enemmän. Sen lisäksi esimerkiksi tämä skippaa kokonaan, kokonaan Cliffhangerin ja Reni Harliinin, koska Syltty ja Renny ei ole väleissä, niin aika ikävää sinänsä, että, että ei, ei sitten sitä mainita. Sen lisäksi paljon muitakin tiettyjä asioita jää mainitsematta. No sitten tämmöiset pienet ensifiilikset muutamista sarjoista. Meikäläinen katto Frasier Rebootia, eli legendaarinen Kelsey Grammerin Grammerin, mitä se lausutaan, näyttelemä. Frasier Crane teki paluun taas. Uusi sarja alkoi Sky Show Timeissa meillä täällä Suomessa. Ja vaikka mä en ole mikään järisyttävän iso Frasier fani koskaan ollut, niin nyt mä ajattelin, että hei, miksei uusi, uusi niin sarja tulee, eräänlainen reboot, koska no, pääosassa on Edellisestä sarjasta vaan Fraser Crane, kaikki muut näyttelijät eivät halunneet palata, joten tässä on kaikki muuton uusia hahmoja. Mutta ajattelin vähän vilkasta, että millainen tämä on. Ja täytyy sanoa, että ihan oikeasti tämä oli yllättävän positiivinen kokemus. Siis tämä toimi yllättävän hyvin. Kelsey Kramer on siis edelleen todella hyvä Frasierin roolissa. Tämmönen niin heittää paljon piikittelyä vitsejä ja on tämmönen iso snobi, mutta sit silti myös semmonen lämminhenkinen mukava. Ja tässä on todella hyvää huumoria ja tämä oikeasti toimii tosi hyvin. Uudet sivuhahmot äh, toimii hyvin tosi paljon semmoista niinku, oikein niinku, ö, hyvää vitsiä Frazierin kaveri, joka on tämmöinen vanhempi ö, Harvardin professori. Ö, Frazier menee hänelle pitämään niinku, luennon sinne ja, ja juttelemaan vanhaa kaveria. Sekä sit tapaamaan poikaansa, jonka kanssa hän ei ole ollut vuosiin väleissä. Ja, ja sitten tota, poika ei niin olekaan iloinen, kun isä tulee yllättäen käymään. Ja siitä sitten sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Muun muassa Harvardin äh, pomo haluaa Fraserin heille töihin opettamaan sinne ja, ja pitämään luentoja, mutta Fraser ei ihan niin ollutkaan halukas. Äh, pari jakson perusteella varsin toimiva ja aion ehdottomasti katsoa lisää. Äh, no sitten, taas yksi Sky Showtime sarja ja taas yksi Taylor Seridan-sarja. Taylor Taylor Seridan, joka on siis tehnyt lukuisia sarjoja, muun muassa nämä Yellowstone sekä sen spin-offit 1883, 1923, sitten on tämä Mayor of Kingston, Kingdown? Kingstown, Mayor of Kingstown, Jeremy Renner-sarja kuitenkin. Ja, ja, sitten on tämä Stallonen Tulsa ja, ja, niin poispäin. Nyt tuli tämmöinen uusi sarja, kun Special Ops Lioness, eli tämä sarja kertoo Seijan Lioness-projektista, eli siis projekti, jossa on Seijan naispuolisia ö, toimijoita, agentteja, ja ne sitten soluttautuu Lähi-Itään eri, eri perheisiin, joita niinku, isoja terroristi epäiltyjä ja heidän lähipiiriin yrittää päästä terroristien vaimojen suosio, jotta sitä, sitä kautta saadaan sitten eh, mahdollisesti tietoa ja eh, tapettua näitä terroristeja. Eh, vaikutti tosi mielenkiintoiselta. tämä siis, tämä eka jakso alkaa heti, se oikein ryminällä ja semmoinen kova niinku, action, semmoinen sotasarja tulee heti mieleen. Eh, tässä on pääosissa muun muassa Joey Saldana, Nicole Kidman sekä Morgan Freeman. Eli Taylor tyylin tosi isoja näyttelijöitä mukana. Toi vaikutti siis tosi mielenkiintoiselta pari jakson perusteella ja ehdottomasti aion, aion katsoa myös lisää ja kertoa sitten vähän mietteitä. Ja äh, kun puhutaan Sky Show Timeista, niin, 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 puhutaan sitten, sitten vähän kotimaisesta tuotannosta. Eli, eli, ensimmäinen kotimainen sarja Sky Timing, koodinimi Annika. Tämä on tämmöinen Nordic Noir-sarja. Ja meikäläinen ei hirveästi ole sellaisia katellukkaan, mutta tämä vaikutti sellaiselta, että hei, tosi iso budjetilla tehty ja, ja ä, Sky Show ensimmäinen kotimainen sarja siellä, niin oli, oli niinku pakko vähän vilkaista. Tämä on muutakin kyllä kuin kotimainen, eli tämä on iso iso pohjoismainen produktio. Tässä on ö, suomalaisia tekijöitä, on, muun muassa mm. ohjaaja A, Aji Annila ja, ja pääosaesittäjä Sana Nerdelgord, vaikka onkin suomen ruotsalainen. Ja, ja sarja, sarja, on tehty näkyvän 22. maassa, eli kaikissa, missä Kaisi Showtime näkyy. Ja se on 15 miljoonaa maksanut, eli se on kaikki aikojen kallein kotimainen sarja. Minkälainen katteli ekat pari jaksoa ja siis tämä vaikutti tosi hyvältä. Tässä on tällainen just ää, ä, niinku, su suojelupoliisissa aloittanut ää, nainen, ää, joka, joka on jonkunlainen rikostutkija ää, ja just, ää, just ää, valmistumassa vasta poliisiksi. Ää, Emma Haka nimeltään. Ja, ja, hän soluttautuu Ruotsin taidepiireihin ja alkaa käyttää salanimeä Annika Stormare, eli koodinimi Annika saa siitä nimensä. Ja yritetään saada kiinni tämmönen iso, iso rikollinen, suuren luokan rikollinen, joka, joka, sitten siellä taidepiirissä on ollut. Mutta sitten Emman menneisyys alkaa kummittelemaan hänelle oudosti. ja, ja ö, sitten se just, että tämä Emma ei ole koskaan aiemmin ollut soluttautuneena, se, se on mielenkiintoinen aspekti tähän ja, ja se, että hän ei ole koko, kokonaan koulutusta saanut valmiiksi, niin tulee tosi mielenkiintoinen. Ja sitten samalla Emma ja hänen suhde hänen miehensä kanssa käydään tässä läpi, koska Emma ei ole kertonut miehelle, mitä hän tekee työkseen, niin, niin se tuo mielenkiintoista Lisää tähän. Ja siis ehdottomasti sano, sanoisin, että kyllä, kyllä niin kuin Meikäläinen katsoo ehdottomasti jatkossa myös eh, tätäkin sarjaa ja, ja miltä se vaikuttaa. Niin sitten tulee sitten enemmän eh, juttua myös podcastin puolelle. No sitten, taas Sky Showtime. Meikäläinen katsoo paljon Sky showtime sarjoja tällä hetkellä. Eh, aloin katsomaan. Reality-ohjelma. Kyllä, meikäläinen ei oikeastaan koskaan katso Realityä. Paitsi sitten kun ne on jostain näyttelijöistä kertovia, ja niin tälläkin kertaa jalan katsomaan Family Stallone Realityä. Eli Sylvester Stallone ja jälleen. Äh, on alkanut tekemään sitten Realityä perheensä kanssa. Hänen kolme tytärtään on noin parikymppisiä jo joilla on oma menestynyt podcast ja, ja ö, sitten tämä äh, reality-sarja kertoo siitä, että niin kuin millaista on olla Sylvester Stallonen äh, lapsia, millaista on ollut kasvaa syltyn lapsina. Isä on ison luokan megajulkis näyttelijä, ohjaaja, kirjoittaja, todella paljon on huomiota ja mediatietoisuutta saanut ja paparazzit seuraa ja kaiken näköistä, niin millaista on ollut kasvaa. Stallonen tyttärinä, ja miten, millaista on, kun isä on usein pitkiä aikoja pois, kun hän on kuvaamassa jotain projektia toisella puolella Yhdysvaltoja tai toisella puolella maapalloa, ja tämä on oikeasti ihan mielenkiintoinen, tässä näytetään syltyn, syltykään juttelemassa kavereittensa kanssa, kaverit, jotka sattuu olemaan Dolph Lundgren ja Al Pacino, tosi mielenkiintoista, ja, ja sitten sitten vähän kerrotaan siitä, että Frank Stallone, millaista on ollut kasvaa, vaikka, vaikka niin kuin Frank Stallone, syltyn veli, on ison luokan muusikko, niin silti äh, rokit ja Rambot teki syltystä kertaheitolla niin ison julkkiksen, niin millaista on ollut vähän kasvaa veljensä varjossa ja, ja äh, tämä näyttää myös Frankista, paljon Frank asuu lähellä syltyä, niin on paljon mukana tässä. Tämä on ihan ok realitysarja, mutta tämä on niin reality -sarja. Tästä tulee niin mieleen joku Kardashian, vaikka en ole kyllä koskaan katsonut sitä. Mutta sellaisesta, mitä mä kuvittelen, että Kardashian sarja on. Että, että nämä sylty likat on just sellaisia nykynuoria, jotka niin kuin, tietty, on just sellaisia vähän, no reilu sano pimboi. mutta tämmöisiä hyvin niin kuin, ja halu, halu, myös näyttää, että on niinku olla vähän niin julkiksi periaatteessa ja sit sinänsä vähän niinku, ei. Ja tämä kertoo mielenkiintoisesti se, että millaista on ollut niinku, sen lisäksi, että on ollut kasvaa isänsä varjos vähän, niin millaista on ollut myös tässä perheessä asua. Tyttöjen rakkauselämä on paljon puheenaiheena ja, ja sitten se, millainen millainen isä sylty on ja, ja miten suojelevainen hän saattaa olla, kun tulee niitä kosia ehdokkaita siellä tai poikaystäviä, niin miten syltty niihin reagoi ja näin. Mut siis, on tämä nyt kyllä aikamoista semmoista semmos niinku että en mä tiedä. Mä voin suositella ehkä isoille syltyfaneille tai jos realityä haluaa katella jotain, niin hei, vähän erilaista realityä, että kyllä mä sinänsä voin sitä suositella. No niin, oisko sitten aika ottaa vähän kuuet aata ja, ja kertoa sitten pikkusen vastailla niihin kysymyksiin. Kuuetta, kysymyksiä ei oikeasti tullut kuin pari. Ja nämäkin on oikeastaan sellaisia, mitkä jäi 500 tilajan jaksosta yli. Eli, eli niin sanotusti tuli sen verran myöhässä, että ei, ei silloin enää siihen jaksoon mahtunut, niin hei, laitetaan ne nyt tähän väliin, ja kerrotaan, kerrotaan vähän vastauksia, eli Henri Rantakangas on tuolla YouTuben puolella, tai täällä YouTuben puolella laittanut kysymystä, että mitkä on sun top kolme lempisarja, joita olet katsonut useammin, tai joiden parin palaat aina tietyn väliajoin, Onko jotain sellaista sarjaa, jo, joista esim. teininä tai aikuisena fanitit kovasti, mutta nykyisin ei enää pidä? No top kolme sarjat siis. Tämä on tosi vaikea, koska onhan niitä legendaarisia sarjoja, mitä on tosi paljon. Mutta ehdottomasti omi suosikkeihin on Game of Thrones ja Breaking Bad. Vaikka molemmat on 2000-luvun sarjoja, melkein 2010-luvunkin sarjoja, Breaking Bad alkaa aikaisemmin, Game of Thrones alkaa 2010-luvulla, niin tota, ne on vaan tosi hyvin tehty sarjoja. Game of Thronesissa siis on, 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 sitä draamaa ja fantasia niiden sekoituksia ja Breaking Badissa on myös niin kuin, siis sitä draamaa ja hittonen näyttelijät ja ne, ne, niin kuin, se kirjoitus ja se tyyli, miten ne on tehty, niin ne on oikeasti meikäläisen kaksi ihan all-time favorite-sarjoja, ja mä oon molempiin katsonut sen kolmisen kertaa ainakin, ja osan kausista vielä vähän enemmänkin, eli ehdottomasti Breaking Bad ja Game of Thrones on meikäläisen suosikkeet, mitkä on nähnyt monet kerrat. Sitten tottakai äh, Friendit, äh, Seinfeld, näitä on tullut katsottu monet kerrat, tai, tai äh, Miehenpuolikkaat. Tämmösiä, tämmösiä komediasarjoja, mitkä kestää sen puoli tuntia, niitä on helppo katsoakin uudestaan, niin ehdottomasti ne on myös suosikkei. Mut jos joku pitää nostaa ylitse muiden niistä, niin ehkä Seinfeld nimenomaan, koska Seinfeld on viime, viimeinenkin kausi Seinfeldistä, on todella timantti, ja mun mielestä se on ehkä sarjan parhaimmista. Sen, sen vaan toimii jotenkin tosi hyvin. Muita tosi hyviä sarjoja. No mä tykkäsin Lostista aina, vaikka ei nyt ihan kokonaan loppuasti ollut loistava. Heroes oli tosi hyvä sarja. Oos, kylmärinkin ajetta, että se oli todella timanttinen sarja, vaikka en nähnyt aikoihin. Tässä katsoa uudestaan, mutta ei oikein vaan ole aikaa katella uudestaan. Öö, tota, x filesista mä tykkäsin silloin, katoin sitä tosi paljon. Ja, ja niin kuin, oli tosi hyvä sarja. On niitä varmaan paljon muutakin, mutta top kolme kysyttiin, niin sanotaan Game of Thrones, Breaking Bad ja sitten Seinfeld. Näin äkkiä mietittynä. Öö, onko jotain sarjaa, sarjoja, mitä enää fanitit kovasti, mutta nykyisin et enää pidä? No, tää on sinänsä vähän vaikea sanoa, koska semmoiset sarjat, mitä mä oon silloin kattonut, jos se nyt puhutaan niin Seinfeldistä tai, tai niin kuin näistä muista, niin, niin mitä mä silloin nuorena katoin, niin en mä oikeastaan palannut enää kunnolla niiden pariin, kun ei ole vaan aikaa katsoa niitä kaikkia sarjoja niin kuin uudestaan ja uudestaan. Niin, niin osittain tuohon on sinänsä vaikea sanoa, että mikä olisi sitten sellainen, että niin kuin silloin pidin, mutta enää en, koska ei nyt tule oikeastaan uudestaan enää katottua. Sitten Gamerboy laitto kommentti. Gamerboy muuten on meikäläisen kanavan ehdottomasti isoin kommentoja. Hänet saattaa tulla päivässäkin kymmentä kommenttia ihan maan ja taivaan väliltä. Terveisiä vaan Gamerboylle sinne. Mukavaa aina jutustella siellä toisen leffa Fanin kanssa niitä näitä. Ää, ja kysymys kuuluu, oletko halunnut nähdä jonkun elokuvan 4K, mutta et ole vielä nähnyt? No siis ehdottomasti sellaisia on. Ää, ää, moniakin varmaan mitä olisi halunnut, mutta en ole nähnyt kummisetä trilogia on ehdottomasti sellainen, mikä on tosi iso kummisetä leffoja fani, niin sen 4K-restauraatiot en ole vielä nähnyt, niin mua kiinnostaisi tosi paljon nähdä, että onko se kuin paljon parempi kuin Blu-ray, koska Blu-raykin on jo tosi hyvä kuvanlaadullisesti, se kiinnostaisi. Sitten tämän lisäksi uudemmista leffoista esimerkiksi Blade Runner 2049, koska se on sellainen niinku todella kauniisti tehty ja se, se neomaailma ja se, niin mä luulen, että, että siinä olisi tosi hyvä 4K-kuvalaatu. Mä en ole vaan vielä katsonut, se löytyy kyllä hyllystä. Samoin Tenet, Christopher Nolanin Tenet, näin se silloin leffassa, mutta pitäisi nähdä myös 4 k ja sekin löytyy hyllystä, niin se olisi sellainen, että pitäisi katella. Sekä sitten sitten muitakin Noulani-leffoja, niistä on varmaan tosi hyvät 4K olemassa. On kaikenlaisia legendaarisia vanhoja leffoja, niistä, niistä semmoisia mitä ei ole, välttämättä ei ole edes ikinä meillä tullut Blu-rayna, mutta 4 k niin se olisi tosi hienoa niin kuin nähdä, että kuinka hyvin se on masteroitu 4K- ja, ja miltä se näyttää. Ja, ja, äh, ehkä mun pitäisi taas tehdä enemmän niitä 4K-arvosteluja. Niitä mä en ole hetkeen saanut uusi leffoi 4K enää julkaisijalta. Ja tota, mut hyllystä meikäläisellä on oikeasti kattomattomanakin lukuisat määrät 4 k niin ehkä pitäisi katella niitä ja, ja arvostella. Tehdään 4K-arvosteluja. Noin, nämä oli ne kaksi kysymystä, mitä löytyy, joten toivottavasti vastaukset miellytti teitä. Sitten olisi sen kilpailuaika, koska mähän sanoin, että kilpailu on myös, myös tulossa. Eli, eli pistä kommenttiin, niinkin helppo kilpailu, pistä kommenttia, mikä on meikäläisen YouTube-kanavan paras video. Eli, eli mikä on se video, mitä esimerkiksi tykkäät katsoa? Ö, täältä kanavalta, onko joku sellainen, mitä sä oot nähnyt useammankin kerran kuin yhden? Onko se joku leffahuoneen esittelyvideo tai leffan ostelureissuvideo tai joku unboxaus? Joku arvostelu, tykkäs katsoa arvostelui useampaan kertaan. Joku haastattelu, onko joku sellainen haastattelu, mitä sä tykkäät katella uudestaan ja uudestaan? Tai joku ensifiilis, trailer, video uutisnurkka tai mikä tahansa. Mikä on sinun semmoinen suosikki, mitä sä haluaisit tällä, tai mikä, on mikä se sun suosikki näistä videoista, mitä on täällä tehnyt, ja mitä sä haluaisit nähdä Leffahullu YouTube-kanavalla tulevaisuudessa. Pistä kommentteja, niin katsotaan, mitä mahdollisuuksia on näitä jotain tehdä. Ja sitten voit voittaa itsellesi 30 euron lahjakortin, suomikassu.fi verkkokauppaan. Eli suomikassu.fi verkkokaupasta voi ostaa leffoja fyysisenä, 4 k dvd blu ray -nä. Niin sinne olisi mahdollisuus saada nyt 30 euron lahjakorttia. Voit käydä ostamassa sillä sitten ihan minkä tahansa leffan tai sarjan, mitä siellä on myynnissä. 30 voi saada useammankin leffan, koska tottahan toki loppuvuodesta sielläkin tarjouksia on aika ajoin ja koodilla leffa hullu, niin sieltä saa aina se 5 euroa alennusta, kun ostaa yli 60 eurolle. vähän kun laittaa omaakin rahaa, niin sieltä sit saa kivan pikku alennuksenkin vielä, niin tottahan toki. Mikä sen mukavampaa? No niin, ei muuta kuin osallistumaan kilpailuun, niin Suomikassu lahjakortti voi olla just sun. Noin, tämä oli nyt ö, 600 tilaajan juhlajakso, spesiaali. Oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte katsoa tämän videon kokonaan loppuun. Ja pistä hei peukkuu, jos pidit tästä, pistä kanava tilaukseen. Muistukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Sen lisäksi se kanavan tilaaminen auttaa aina kanavaa kasvamaan. Iso kiitos kaikille tilaille. Ja sen lisäksi aina tulee aika ajoin sitten tämmöistä bonusjuhlajaksoa, kun ollaan saavutettu joku virstan pylväs, eli, eli seuraavaksi 700 rikki, niin sieltä sitten taas uutta äh, guettaa tai ehkä ja kilpailua ja katsotaan mitä kaikkea tulee, Eli, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Pistä hei kommentteja, mitä mieltä olit tästä jaksosta ja kysymyksiin vastaukset myös sinne, niin voit voittaa itsellesi lahjakortin. Ja tottahan toki meikäläinen tekee myös podcastia. leffaulu podcast löytyy eri audiopalveluista. Sieltä sitten löytyy arvosteluja ja muuta leffa- ja sarja höpöttelyä. Tämän lisäksi Leffahullu löytyy myös TikTokin puolelta, eli meikäläinen TikTokkiin laittaa lyhyitä ensifiiliksiä, höpötyksiä, kaikenlaista leffojen sarjoihin liittyvä. Eli käy, käy ihmeessä katsastamassa TikTokin puolelta. Nyt on sinne alkanut tekemään myös unboxauksia sekä sitten leffa uutisnurkkaa eli, eli, uusia ajankohtaisia leffa uutisia ja huhuja myös sitten ajattelin jatkossa TikTokin puolelle. Pistä, koska ei oikein riitä aika niitä kaikki tehdä äh, tota, noin, podcastin puolelle, niin TikTokki on helppo tehdä ehkä lyhyitä yhden uutisen pätkiäkin, niin jos näet leffa-uutiset kiinnostaa, niin käyhän ottamassa leffahullun TikTok-haltuun. Sen lisäksi meikäläiset kysytään aina vähän väliä sitä kysymystä, mitä monelta kysytään. Kuulutko Letterboxdiin? Eli käytätkö sitä sovellusta ja sinne merkkailet että ehkä arvostelet leffoja, niin nyt jälleen meikäläinen teki palun Letterboxdiin. Letterboxd? Letterboxd? Palveluun. Ja löytyy ihan nimimerkillä Leffa Hullu, niin käykää hän ottamassa äh, haltuun ja katsomassa sinne, sinne koitan aina äh, pistää kaikki uudet, mitkä olen leffat juuri kun on ne käynyt katsomassa tai katsonut kotona, niin yritän aina merkata sinne, että se on katsottu ja pienet äh, arvostelun mietteet myös sinne kirjoittaa aina. Eli jos kiinnostaa, haluatte seurata, niin laittakaa meikäläisen Letterboxd tili sitten seurantaa. Ja Leffahullu löytyy tietenkin myös Instagramin puolelta, X-stä, entisestä Twitteristä. Leffahullu löytyy myös Facebook-sivustona, sekä sitten Facebook-ryhmä Leffahullut. On kaikille leffa- ja sarjahullu, sinne voi meikäläisen lisäksi tulla kuka tahansa, juttelee mitä tahansa leffa- ja sarja-aiheesta ja tulla kertomaan mietteitään eri leffoista ja sarjoista, laittaa omia arvosteluja, laittaa unboxauksia, leffausten reissuvideoita, uutisia, huuja, trailereita, ihan mitä vaan leffa- ja sarja-aiheesta. Tuu mukaan, siellä on mukava jutella kaikkien leffa- ja sarjahullujen kanssa. Ja totta kai mainintana tekee Ossi Kuvakarjun kanssa Marvel Podcast Suomen podcastia, jossa ajatellaan Marvelista, Marvelin leffoista, sarjoista, sarjakuvista, videopeleistä, Kaikkea mitä Marvel on, löytyy YouTubesta sekä eri audiopalveluista. Meikäläinen tekee myös Star Wars-podcastia, eli podcastia, jossa otetaan Star Warsista, tähtien sota leffoista, sarjoista, sarjakuvista, videopeleistä, kirjoista kenties. Kaikkea mitä Star Wars on, löytyy myös YouTubesta sekä eri audiopalveluista. Ja meikäläinen kuuluu Leffamedia, leffamedia.fi on sivusto kaikille leffa- ja sarjahulluille. Siellä on yli 30 sisällöntuottajaa, jotka ovat ennen kaikkea leffa- ja sarjahulluja, rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista sekä niiden arvostelemista. Leffahullu-sivustolta löytyy blogeja, YouTube-videoita, podcasteja, missä jutellaan leffoista ja sarjoista. Kirjoitat halutun leffan hakukenttään, niin voit käydä sitten katsomassa kaikki ne arvostelut, mitä sivustolta löytyy. Ei tarvitse pelkästään katsoa meikäläisen mietteitä, voi käydä katsomassa myös muiden mietteitä. Leffamediasta löytyy myös leffaiheisia uutisia ja huhuja, trailereita, trailer-reaktiovideoita. Siellä on paljon haastatteluja. Nyt on syksyjä, tulee paljon leffa ja sarja. Kotimaisia leffoja ja sarjoja niiden tekijöiden haastatteluja löytyy aimoannos leffa mediasta, joten kannattaa käydä katsastamassa se. Tottahan toki Leffamediassa jutellaan myös paljon äh, muistakin aiheista. Siellä jutellaan vähän videopeleistä, siellä jutellaan vähän sarjakuvista ja kaikesta muusta kiinni. Ja Leffamedia YouTube-kanavalla sitten aimoannus lisää kaikkia leffa- ja sarja -aiheista. eli kannattaa käydä katsomassa myös se. No niin, mutta tämä oli Leffahullun YouTube-kanavan 300-tilaajan juhlajakso. Kiitos kaikille, että olette tilanneet kanavan. Cheers!